Joo, juu, eikä siinä. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Ei kai siinä. Aha, mulla ei oo muuta asioita kuin nuo vai? Okei, mulla on tämmöset asiat, selvä. Joo. Näköjään mennään räiskimään selvästikin, että ei kai siinä, let's go vaan ja näin. Mihinkä puolelle? Tuolla noin, jossa. Näin. Oho. Ja pinoon vaan. No. Sieltä kassi. Pinoon vuon. Oliko tässä näin muita? Enää on muuta sitä näköjään. Ei. Täällä ei mitään muuta erityistä ei näköjään. Okei, selvä. Selvä. Nyt onko täällä mitään erityistä? Ei oo selvästikään, okei. Joo, kyllä tää toimis. Noin. Aha, sieltä ei hyökätty oikein kunnolla heti. Onko täällä mitään erityistä? Ei oo. Ei. Noin. Tää muistaa tallentaa välissä. Se on hyvä, kun mä striimasin tätä peliä, niin mä unohdin ihan täysin välillä nuo tallennukset ja silleen, ne oli vähän sillä huppista keikkaa. Tuli vähän niinku liikaa kuolemia, kun vähän ryntäilin menemään välillä ja silleen. Halo? Okei. Ei varmaan tarkoitus mennä tosta. Vai? Niinpä teet. Niinpä tiedät. Niinku näin. Mistä? Siellä. Okei. Mä teen näin suoraan. Mä haluan heti menettää kaikkia mun sieltä. Missä? Mistä vitusta se ampuu, kun tietäis? Mistä hitosta se ampuu edes ylipäätään? Niinku, ai ymmärrä. Mutta mistä se ampuu? Haloo? Tää on niinku erittäin mielenkiintoinen homma. Mistä helkkarista se ampuu? Siitä, no sitten. Mä mietinkin, että mistä, kun mä en niinku näe sitä ollenkaan. Hitto mitä ärsyttävä kohta. Kun ei tajua eikä mistä. Aha. Tää. No niin, hyvä kohta sitten mennä tuonne. No ehkä mä menen tonne alas. Noniin, näköjään tonne ylös pitääkin mennä. Olipas perhanan ärsyttävä. Itse asiassa mä teen uudestaan tonne. Mä haluan säästää nuo mun shieldit jollain tavalla edes. Noin. Mä haluan säästää nuo mun shieldit jollain tavalla, että mä nyt ihan heti kuole. Ja siellä ylhäällä on jo tyyppin, joten... Näin, hei. Ei tuu ikävä. Tuohon näin. Hemmetin mitä ärsyttävää välillä. Kun ei tajua oikein. Mihin tässä oikeesti niinku...
Tai mistä tyypit itse asiassa niinku ampuu ylipäätään sille? Vaan sillä, että no damn. Hetkinen, okei. Tuo on Delan näkö. Oho. Sleep tight, lassie. You're not going to kill her? What if she wakes up? Now look here, you. I'm not gonna butcher a fellow countryman without a specific grudge. If she wakes up, she can fend for herself. If she dies, then she ain't really a Scot, so I won't feel bad. Now, go get that doctor fella and do a final sweep. Anything that looks important. Papers, files, whiskey, whatever. Yes, sir. Semmonen meininki. Damn. Something's not right. All right, let's go. But some of our men are still aboard. Listen to you crying like a wee girl. They'll have to make do, won't they? Hienosti lentokone irtautuu toisistaan. Tällainen, mikä tämä nyt onkaan? Erikoisesti. Okei. Eli onks tää niinkun... Oh god. Oh god, oh god. Oh my god, täällä on... Okei, tuon pakko ottaa. Noin, kiitos. Mä inhoan yli kaiken peleissä, kaiken maailman niinku... Oho. Mä inhoan yli kaiken peleissä. Noita, mitä nää nyt onkaan? Aikarajoja, vitsi mitä hauskaa. Voitko nyt mennä? Noin. Jösses. Oh my god. Takaa pakko mennä. Ui. Sinne meni. Niin kunnon dia-esitys, sitä meinasin. Sitä meinasin, kunnon dia-esitystyyli. Kun nuo lentokoneet irtos toisistaan. Tässä piti muistaakseni ammuskella tyyppejä vaan. Tyyli. Ai, okei. Tää oli vaikeempi. Noin, eikä... Ai! Joo. No, ei ollu parashuuttia, mutta mikäs nyt onkaan suomeksi? Ei aina hetkinen, you hit the barn 70 miles per hour. Oliko se siinä? Eiku vai kuolinko mä? Olisiko mun pitänyt saada... Eiku, jaa, eiku hetkinen. Olisiko mun pitänyt saada niinku siis Mä luulen, että... Joo, okei. Olisiko mun pitänyt saada niinku... No damn, no joo. Mä luulin, että se oli siinä, mutta ei. Noin. Mä luulin, se oli siinä, mutta ei näköjään. Noin. Siinä on laukku, jes. Vaikka äkkiä kutonen nousi, noin. Ja sitten... Hel. Eikö mä saa... Noin. Missä täällä on ylimääräinen? Aha, okei. Eli ei. Eiku onko se nyt niin, että kun se tyyppi, mikä meni mun alle, niin mun pitää saada tuo kiinni. Tyyliin. Catch up the follow. Niin joo, mun ei saa ampua. Niin, olis pitänyt lukea tuolla alun perin. Ei kunnolla. Damn, sinne meni. No mä tää vaan niinku... Catchata tuo jotenkin vai? Noin. Halo? Noin. No. En mä tiedä kuinka helppo homma tää oli, mutta... Eiks mä vois saada tuon itselleni? Halo?
Mä voin catchata tuon. Tää oli vaikeampi homma. Näköjään. Halo? Oliks tää nyt siinä vai? Laita huvikseni tuohon kuvikseen. Pitääks mä ottaa tuo kiinni jotenkin vai mitä niinku? Pitääks... Halo? Ai? No. Tuosta nyt. Siinä. Ota nyt sitä kiinni. Noin. Onnistuinko? Yes. Onnistuin. Harmia, että tuossa varmaan menitiin aika paljon mikä tää nyt onkaan? Shieldia, tai mikä onkaan. Ja vai mitä. Mutta ainakin onnistuin. Mahtavaa. No, onnistuin. Congratulations! You have failed again. Although the circumstances were certainly extraordinary in this case, don't expect much sympathy from command. Unity cannot afford failures, however justifiable. Okei, no, jatketaan eteenpäin. Care to explain. I'm impressed, Agent Archer. I expected that promoting you to field operations would be disastrous, but I never imagined a catastrophe of these proportions. You've now managed to botch 2 high-profile, high-stakes missions. Care to explain? Yes, mitä nyt on puhua oikeasti. I did my best under the circumstances. If you can master your animosity enough to address me in a civil, I'll attempt to explain it terms you might understand exactly how I believe we arrived at this. No. If you can master your animosity enough to address me in a civil tone, I'll attempt to explain in terms you might understand exactly how I believe we've arrived at this impasse, sir. Your inadequacy is matched only by your impertinence. If you find my manners offensive, tuo äijä kyllä ärsyttää minua kauheasti. Mitä se puhuu toisille, niin on vaan sillä pirnales. This is getting us nowhere. Neither is she. I plan to submit a formal request to review her record for dismissal. You'll do nothing of the sort. Even if we had the luxury of discharging one of our last remaining operatives, which we don't, there are proper channels to consider. No agent of Unity has ever been relieved of duties without a formal, thorough inquest. Personally, while I admit that I'm concerned about the results we've seen thus far, I'm not convinced that Agent Archer is entirely to blame. Until I am convinced, we'll continue with our current plan of action. Toi on niinku paljon lempeämpi. Thank you, sir. Don't thank me yet. It's quite probable that things will get worse before they get better. Ei hauku menemään tai mitään. How that's possible. Did you get a look at your assailant? Aye, that I did. Did you recognize him? Sergeant Magnus Armstrong, born in Glasgow, Scotland, 1925. Frequently in trouble as a lad due to a penchant for fighting. By all accounts, he was a good-natured, likable young man. Never bullied anybody, only picked fights with boys that were game for a brawl. Got kicked out of several schools before his parents finally stuck him in a military academy. During the war, he served as a sapper in France and Germany, everything from mine removal to demolitions and sabotage. Earned himself quite a reputation for his reckless antics. The most popular legend had to do with a bridge he allegedly crippled with nothing but a shovel and a hand grenade. A German supply train did the rest. When it reached the weakened section of the bridge, the whole structure came crashing down. It's a shame this chap ended up on the wrong side of the law. To the best of our knowledge, he's never been involved in anything this big before. Most of his arrests since returning from the war have been related to public brawling. Any theories on why he didn't simply shoot you when he had the chance?
I'll be sure to ask him when I bring him in. That's assuming you get the opportunity. She just might. We may have a lead. This morning, West German custom officials in Hamburg discovered several suspicious-looking chemical containers aboard a Finnish cargo freighter. Fortunately, these chaps decided to inform us rather than seizing the contraband outright, which gives us a chance to conduct a covert investigation. You believe this is the link to Dr. Schenker? It could well be. If so, given the specific chemicals found aboard the freighter, it's a fairly safe bet the kidnappers are not only aware of Dr. Schenker's research, but also determined to capitalize upon it. If our theories are correct, the kidnappers are in Hamburg or will be arriving shortly. A good spy could find them. Fortunately, we're sending a good spy on this mission. You'll be working with him. A new partner? More like a supervisor. An American named Thomas Goodman. Perhaps you've heard of him. Aye, but I thought he was killed in Amsterdam. Really? He's a resourceful chap, though. Made a daring escape on a stolen toi äijä. the Dutch police force in hot pursuit. Ei And hitto KGB viekö. agents waiting in ambush around every corner. Smashing story. Tuo on silleen, että mä oon niin hyvä. At any rate, you're I'm to so run with him in handsome. Germany Se on and sellainen two of you äijä toi. You'll take your orders directly from him during this mission. Ai kauhea. God. Very good, sir. Thank you. Siis tässä pelissä on niin mahtavia What näitä. was it like falling out of that plane? I promise to tell you about it sometime. Siis meni sanoa, että tässä on niin hyviä I hahmoja tell you tässä she's a liability. pelissä. Perhaps, but I'm not convinced yet. What will it take to convince you? How many more catastrophes must we suffer through? Because keeping her on the active list will lead to further disasters. Of that, I'm certain. Yes, I can see that you are. Our purpose is to preserve freedom, to protect innocent lives, to combat evil wherever it manifests. We can't afford to tolerate anything that stands in the way of that goal. The girl may be spirited, but she's virtually incompetent. I admire your sense of duty, but I question your judgment. I can't say that at my prime I would have performed any better than she under the circumstances. You're assuming her reports are entirely genuine. Personally, I wouldn't be at all surprised to learn that she'd colored the facts. The bloody things read like adventure novels. So now you're indicting her credibility? Does that seem unreasonable? The girl was a thief, for goodness sakes. A little skepticism seems prudent. I'll take it under advisement. Look, it's not too late to pull her off the assignment. I've read the American's file. He's perfectly capable of handling an operation like this on his own. Probably so, but I have the strangest feeling a woman's touch is exactly what we need on this one. I can't argue with you when you're like this. No, you can't. I hope you realize you're letting yourself be ruled by intuition. Reason tends to make a far more reliable counselor. You might ruminate on that adage yourself. Okei, sepä oli pitkät keskustelut. Onkaan, että pitääkö taas vetää taas näitä? Voi hitto mikä. Voidaanko me skippata nää? Here's a perfume that'll really knock 'em out. Joo. Literally, it sprays a cloud of vapor Aha. and contains a potent sedative capable of knocking out a horse, let alone an adult human. Just be careful not to wander into the cloud yourself, or who knows where, or even if you'll wake up. Why don't you try it out on Leon here? He's been up for 32 hours straight working on a new prototype. The rest might do him some good. Aha, no mistä mä nyt saan sitten sen? Eiku tuosta, tuosta tietenkin. Okei. Selvä. Niin se on semmonen nukutushommeli. Okei. Nice to know. No haloo. Mikä nyt homma taas? Pitikö tuonu saada nukkumaan vai? No vaikka noinkin. You killed the civilian. No voi, hyvää päivä. Oh my god. Next.
Okei, no niin, joo. Welcome to advanced field tactic. Here's a perfume that'll really Joo, knock kyllä. literally. It sprays a cloud of vapor. Se olisi pitänyt varmaan tehdä tuolle noin. Knocking out a horse, let alone an adult. Voi. Just be careful not to wander into the cloud. Taas jälleen kerran turhat minuutit ja sekunnit ja silleen. You'll wake up. Why don't you try it out on Leon? Noniin, He's been noin. up for 32 hours straight working on a new prototype. The rest might do him some good. Noin. Se oli siinä. Yes. Niin pääsikö mä eteenpäin? No niin, kiitos. Se oli siinä. Vau. Semmonen, sairaan nopea. Okei. Proceed to Hamburg, West Germany, and rendezvous with Thomas Goodman, an operative from Unity's American branch. Goodman may have information concerning Dr. Schenker's whereabouts. The rendezvous will take place at Das Einsame Valkyrie, a popular beatnik nightclub in Hamburg. You will recognize Agent Goodman by his rugged good looks and the unlit cigarette he is holding in his left hand. Offer him a light. He will answer with, "Sorry, but I don't smoke." Once you have made contact, you will be under Agent Goodman's command. Follow his orders implicitly. Näin, ja default equipment eli tuosta, no. Okei. Select equipment. Mikä on tämä? Otahan nyt tuo. No kaipa sitten noilla mennään. Et siinä. Joo. Näillä sitten mennään. Vedetään tämä loppuun. How am I going to get in there? I demand to be let in. I'm sorry, that's impossible. But my girlfriend is inside. I understand that, but I can't let you in. Can I at least go find her? Sadly, no. Why not? Because the club is full. Nobody else is allowed. Well, can you go find her for me? I must stay here. Then can you send someone to find her? Everyone is busy. You will just have to wait. I want to speak to someone in charge. As I said, everyone is busy. If you come back tomorrow after 10 a.m., perhaps you can speak with someone then. But my girlfriend is in there now. Perhaps you should have come together. Then you would not be in this situation, and I would not have to listen to you shouting at me. I'm just getting warmed up. It's not my fault that you're out here and she is in there. It is your fault. She is your girlfriend. You should have known better than to ask her to wait for you inside a club that is known to fill up every single night. Can I please just go and find her? I said no, and I meant it. Now go away or I will call the police. Schweinhund. Scheißkopf. Selkeä. Joo. Niin, sitä meni sanoa tuossa ennen kuin tää alkoi, niin. Että, joo, että niin kun teen tämän systeemin loppuun ja sitten lopetellaan tämä jakso siihen, ei viitti oikeasti yli pitkään jakso tehdä sillain. Yeah, the place fills up every night. People come for the music. Do you think they'll let us in? I doubt it. I have to get in there. Really? Well, let me help you. I'll distract the bouncer so you can climb in through that window. Watch out for the camera, though. Thanks. My pleasure. Have fun. Selvä. Hey, baby. Wanna dance? Hello, big boy. I'm always too late to get in. It sure is crowded tonight. I've been waiting out here for 20 minutes. I hope the performance is good. You must meet a lot of... Varmaan pitää mennä tästä. Yes. Yes, but rarely do I meet enchanting ones. You're teasing. I do not tease. Promises, promises. I get off in an hour. Then so do I. Your place or mine? Let's... Tuo.
You will excuse me. This is all I have time for this evening. Thank you, thank you. Perhaps I will sing for you later. What is so important you need to interrupt me in the middle of a performance? You know how these people treasure my concerts. Now they will lament. Das tut mir leid, Fräulein Wagner. Of course, if they are sad, they will buy more drinks to drown their sorrows, which is good for business. But it troubles me to know that someone is unhappy because I was unable to give enough of myself. A gift like mine comes with terrible responsibility, you know. Yeah, and you have so much of yourself to give. Even such pathetic, horrible creatures as these smelly beatniks deserve some sympathy, yeah? Now then, perhaps you will care to remind me why I am talking instead of singing. Fräulein Wagner, the superspy is here. What should we do? So, the fly has rung the doorbell of the spider. You did the right thing. Let her have a few drinks. Then she goes to the water closet. Grab her and bring her to me. Am I understood? Jawohl. Good. Watch her closely. She is not to leave under any circumstances. It will be done as you have asked. If you succeed, perhaps I will be convinced to sing for you. Would you like that? Very much so, Fräulein Wagner. It will be a great honor. Then make me happy. When I am happy, I sing like a nightingale in springtime. Selkeä. Selkeä. Joo. No juu, niin. Eikä siinä sitten. Mä en saa varmaan asetta nyt ollenkaan tai mitään. Täällä on kameroita. Pitääks mun välttää niitäkin tässä oikein? I love your outfit. I do too. Can I talk you out of it? Oli hasu juttu. Hitto vielä. Can I talk to you out of it? Voi näyttää. These cramps are killing me. Okei, tuolla päästään ylemmäs. Okei, onko tässä mitään? Ei. Tuota ei voi ottaa. Okei. Leave me alone! No ei sitten. Ei tarvi huutaa, porkkele. Noin. Perhaps it's just me, but I thought the music was... Mitä? Okei. Ei sitten. Uppista keikkaa. Se olikin vähän silleen, että ei ois pitänyt kuulkaas läppästä äijää. Hehehe. Jep. Kyllä. I do too. Can I talk you out These of it? cramps are killing me. Jep. Kyllä. Damn, son. Ei tarvitse huutaa, boy. Perhaps it's just me, but I thought the music was terrible. How can you say that? It's unconventional, certainly, but that's what makes it so compelling. It's not compelling, it's just bad. Well, what do you know about music anyway? Maybe it's just too sophisticated for my taste. Personally, I like music that has a melody. How passé. Anyone can sing a melody, but it takes a true artist to defy a melody, especially with such passion and courage. Where are you going? Somewhere else. Okei, tolla naiselle riitti. Aikat siinä. Hyvä, niin sitä pitää. This club is super groovy, don't you think so? Aika lailla, joo. Jos sä nyt kerännyt yksinäis tanssit siinä, mikäpäs siinä. Pitääks mun mennä tänne? Kai mä menen varmaan oikeaan suuntaan, mutta piti kyllä häirittää, mikä siellä ylhäällä olisi ollut, mutta... The show ended early tonight. I hope there's another set later. Okei, joku on jättänyt... What?
Joku on jättänyt mukin tonne, tai mikä tuonkaan. Katos. Nice. Salkku. Erittäin kova juttu. Aivan mahtava homma. Oliko se sitten vähän niinku siinä vai? Ei mitään erityistä noissa. Okei, eli näköisesti mennään sen ylös. Näköjään menemme ylös. Kachiin. Hyvät partit ja silleen. Yeah boy! Tänne päivässä, yes. Mulla tuli mieleen joku biisi, missä oli joku, alettiin jostakin nyt on joku party tai mitä kuin semmonen. Meillä on hyvät partit, yeah. No. Manager, okei. Ei mä okei. No huppista, ei pitänyt jäädä kiinni. Selvä, okei. Enpä tarvitse mennäkään tonne. I wonder where my boyfriend is. He asked me to meet him here. Vahva saksa-aksentti selvästikin. Melkoista. I think your boyfriend is waiting outside. Really? Thank you. Here, I found this sitting on the table. Kid. Nice. Tää oli vallan mukava juttu. Okay, very nice. Näköjään mun on mentävä sinne, missä se on se kamera. Located Goodman. Okei. Muuta täällä ei ollutkaan selvästikään. Locate Goodman. Noin. Eli se on jossain täällä bailaamassa vissiin se ja eikö se ollut se justiin se ihme? Niin ei se nyt oma hyvänen mies, mutta se oli vaan silleen, että I'm so perfect man, yeah boy. Ja sille eikö se oo täällä? Siinä. Tää ja. Would you care for a light? Thanks, but I don't smoke. You're holding a cigarette. Am I? Well, what do you know? I guess old habits die hard. Say, can I borrow a dime? I want to call my mom and tell her I just met the girl of my dreams. I gave my last dime to a worthwhile charity. Ouch. I wasn't expecting a woman. You weren't briefed. They just said meet Agent Archer at 8 p.m. Well, I'm Agent Archer. So I gathered. Didn't the code phrase tip you off? I thought it was a little unusual, but I figured, hey, it's Europe. Things are different over here. Scotch and soda. Will you have a drink? Old Granddad. Bring the bottle, a tumbler, and a bowl of ice. Goodness, are you celebrating? Compensating, actually. How sad for you. So tell me, Ms. Archer. Ms. Oh, now don't start with that. What? There's no need to patronize me. Was I patronizing you? Yes, you were. Well, I'm sorry, but I didn't realize I was going to have to babysit on this assignment. I may be a woman, but that doesn't mean I can't take care of myself. Oh, I get it. You're one of those women's libbers. Dress up in men's clothing, ride motorcycles, smoke cigars, that kind of thing. Just because I can take care of myself doesn't mean I'm not a woman. They're not mutually exclusive, you know. But isn't the point of women's liberation to allow young ladies like yourself to become men? The point is to allow young ladies to become whatever they please. Ouch.
Well, if you're as deadly with a pistol as you are with your tongue, you can watch both our backs. All right, I will. So what's the plan? Well, the first thing is to find out who the goon is. Excuse me? You're being watched. If you can lure him someplace quiet, I'll jump him and find out what he's after. That's very noble of you, but I think I can handle that little fella. Suit yourself. Where should I ambush him? Try the ladies' room. What? You think he'll follow me into the loo? Heck yeah, look at him. He's concentrating so hard on not being noticed, he'd probably follow you into heavy traffic without a second thought. Anyway, you'll certainly be justified interrogating him, won't you? I'd be justified in doing worse than that. Just make sure you question him first. I'll be waiting by the stage. Be wary of the operetta. It's a bit enthusiastic. I can take it. Ow! Okei, mihin se äijähtäköhän? Katos. Noniin. Vedetään tää ihan loppuun asti, kun se tulee se lopputeksti, tai mikä onkaan se seuraava hommeli. Ja näin. Ja niin. Sitä vaan itse. Ja niin. Tähän eniten aikaa kyllä menee aika lailla juurikin tuo niin kun, mikä tää nyt onkaan, no katskeneihin ja ei mitenkään oo paljastavaa, että toi äijä, joka seuraa tätä naista vähän reistä sentään. Jep, killing. Se oli vahinko. Se oli vahinko. Oh my god, hetkonen. Eikö mä tuolla mitä hitto? Okei. Okay. No sehän meni hienosti. No joo, Mitä hittoa? Se näin on pois. No ei pitänyt ihan tehdä noin. Okei. Okay. Ois pitänyt tallentaa, mutta kun minä oon tämmönen töhövä pelaaja välillä, niin voi hamberihan. Onneksi mä voin skipata nuo keskustelut. Niihin menee kyllä eniten aikaa noihin katskeneihin. Ei se mittu. Eikö se oo täällä justiin? Joo, siinä. Näin, no niin, kyllä kiitos näin. Hitto. Juu. Ei niinku mitenkään paljastavaa tätä äijä niinku seuraa tätä. Otamme ollenkaan. Tää vaan, okei, selvä. Se on vaan silleen, I'm so handsome boy. Ja silleen, joo, kyllä. Sen kun viheltelet vaan, ja silleen, sitten mennään vaan ladies roomiin ja tälleen. Naisten vessaan, ja jäin, hetkinen. Tuossa on mistä? Mitäs nyt sitten? Ei niinku mitenkään paljastavaa tyyliä, että kun tuo seuraa tätä näissä. Voi. Katsotaan. Eikö se vähän epäilyttävä ääni? Noniin, se taisi olla siinä. Tai no, katsotaan nää vielä. Looking for someone? Vau, mikä movesit on läijällä, hittuja. Oho. Selvä. Äijät vaan tuli pärisee. About time things livened up. Okei, noni. Elikkä, se oli siinä vähän niinku se systeemi. Oliko täällä mitään muuta? Ei oo. Hetkinen. Äsken tässä oli vaaleampaa nestettä, nyt siinä on tummempaa nestettä. Mielenkiintoista. Kiva tommonen pieni eroavaisuus. Mutta joo, mä jätän tämän tähän näin. Ei kai siinä. Erittäin hyvin loppuun. Mutta joo, aika lailla katskeneihin menee tosi paljon aikaa myös, että ne on todella pitkiä välillä, mutta kun tää on kuitenkin tarinapeli, niin näytetään kaikki
näin kuunnellaan kaikkia katskeneita silleen. Eikä mulla muuta, lopetellaan tämä tähän ja jatketaan seuraavalla kerralla. Eikä siinä kiitos, jos jaksat katsoa tämän jakson, eikä siinä mulla muuta kuin että kiitos moi!